Täällä Ykkösellä iltaa jatkaa nyt Kuningaskuluttaja, jossa vertaillaan tällä kertaa muun muassa eri eläinlääkäriasemien hintoja. Kuningaskuluttajassa tänään. Silleen arkikäytössä meni tosi hyvin, että sitten kovimmat semmoiset hikitreenit, niin olisi kaivannut vähän enemmän sellaista pitävyyttä. Meillä on esimerkkejä siitä, miten hammaskiven poisto voi lähettää 1 000 euroa tai sitten jossakin muualla me puhutaan 200 eurosta. Kuningaskuluttaja pyysi kokemuksia eläinlääkäreiden hoitohinnoista. Moni kertoi, että lääkärissä käynti ylittää helposti asiakkaan sen hetkisen maksukyvyn. Helsinkiläinen Niina Lammi vei 13-vuotiaan koiransa suutulehduksen vuoksi eläinlääkäriin. Eläinlääkäri totesi, että koiralta pitäisi ottaa sydänfilmi, tutkia sisäelimet ja tehdä laboratoriokokeita sen lisäksi, että huonot hampaat poistettaisiin. Lammi tiedusteli operaation hintaa ja hänelle kerrottiin, että pelkkä hammashoito maksaisi noin 500 euroa. Muihin tutkimuksiin Lammi ei suostunut. Hammashoidon aikana hinta kohosi 700 euroon. Lammi ilmoitti, ettei pysty maksamaan summaa. Hoitava eläinlääkäri totesi, että Lammi joko maksaa, jolloin eläimen hoito suoritetaan loppuun, tai nukutuksessa ollut koira lopetetaan, jolloin hinta olisi halvempi. Lammi oli tyrmistynyt ja ilmoitti maksavansa operaation. Moni lemmikinomistaja valittaa, että eläinlääkäreiden hinnat ovat heille liian korkeat. Kysymme asiasta eläinsuojelujärjestöiltä. Monista ihmisistä ne varmasti tuntuu korkeilta, mutta toki ymmärrän sen, että myös ne eläinlääkärin kustannukset ja palkkiot niin maksaa. Jääkö sun mielestä meillä Suomessa eläimiä hoitamatta eläinlääkäriasemien korkeiden hintojen vuoksi? No minun käsitys on se, että kyllä varsinkin semmoisia hankintahinnaltaan halpoja eläimiä helposti sitten jätetään hoitamatta, koska ne kustannukset tuntuu niin suurilta. Jos lemmikkijyrsiä maksaa muutaman kympin, kynnys viedä se eläinlääkäriin voi olla korkea. Mitä mieltä eläinlääkäreiden hoitohinnoista ollaan Helsingin eläinsuojeluyhdistyksessä? Ne on suorastaan kohtuuttomia tällä hetkellä. Meillä on esimerkkejä siitä, miten hammaskiven poisto voi lähettää 1 000 euroa tai sitten jossakin muualla me puhutaan 200 eurosta. Mutta se on monelle se 200 euroakin liikaa. Millä tavalla se näkyy Hesyn toiminnassa? Meille tulevina eläiminä, jotka on hylättyjä, niin esimerkiksi suun kunto on todella paljon huonompi kuin aikaisempina vuosina. Eli kyllähän meillä oma epäilyksemme on siitä, että eläin hylätään, kun ei pystytä hoitamaan sitä kunnolla. Meillä on tarina myös, että voidaan tuoda jopa meidän oven taakse eläin, jota ei ole pystytty viemään enää eläinlääkäriin ja kissalla oli lasta jalassa, mutta tiesi, että täältä apua saadaan. Oletteko te itse rahallisesti joutuneet auttamaan ihmisiä, joilla ei ole varaa käyttää heidän lemmikkejä lääkärissä? Kyllä Hesy on auttanut, koska me nähdään, että se tarve on voimakas. Mutta siinä on tietysti oma vaaransa sitten, että miten se todennetaan ja miten kaupunkien kanssa tehdään yhteistyötä ja näin poispäin. Mutta sitä voi miettiä. Minun mielestä eläimen ei pitäisi joutua kärsijäksi silloin, kun on kyse raha-asioista. Korostaisin aina sitä ennakoimisen tärkeyttä kuitenkin, että kun eläin hankitaan, niin täytyy osata varautua siihen, että voi tulla isoja yllättäviä kuluja. Se, että eläinlääkäriasemien hinnoissa on eroja, ei ole uutinen. Se on, että edullisia hoitopaikkoja on todella vaikea löytää. Edes kunnan eläinlääkäri ei ole merkittävästi halvempi hoitopaikka kipeälle lemmikille. Kävimme lävitse 32 eläinlääkäriaseman hinnaston ja katsoimme tavallisimpien hoitojen hintoja. Vertaaminen oli vaikeaa, sillä koirien toimenpidehinnat vaihtelevat eläimen koon mukaan. Suurimmat hintaerot löytyivät koirien kastraation ja sterilaation hinnoista.
Hintaero halvimman ja kalleimman toimenpiteen välillä nousee jopa lähelle 400 euroa. Rokotusten hinnoissa erot ovat pienimmät. Vertailua vaikeuttaa se, ettei hinnastossa kerrota, mitä kaikkea hintaan sisältyy. On tavallista, että esimerkiksi hammashoidossa lopullinen hinta lähes tuplaantuu, kun siihen lisätään maksu poistetuista hampaista. Yksityiset eläinlääkäriasemat joutuvat kilpailemaan kansainvälisten eläinlääkäriketjujen kanssa, jotka valtaavat markkinoita yhä enemmän. Porvoossa toimiva eläinlääkäri Kiitta Wahlroos on luvannut kertoa, mistä kaikesta eläinlääkärin lasku oikein koostuu. Suurimman yksittäisen osan muodostaa hoitavan henkilökunnan palkkakulut. Sitten toinen iso osa muodostuu tietysti käytetyistä lääkkeistä, käytetyistä tarvikkeista ja välineistä. Ja sitten kolmas osa tulee kiinteistä kuluista, joita nyt voisi olla sitten sen vastaanotto- tai klinikkatilan ihan sen rakennuksen kiinteät kulut, vesi, sähkö, potilastietojärjestelmät, hinnoittelu. Tällä hetkellä Suomessa on itse asiassa aika maltillista eläinlääkäreillä ja ainakin meidän asiakkaat selvästi kokee, että he saavat vastineen sille rahalle, jonka lemmikkinsä hoidosta maksavat. Kun kaikki ihmisten terveydenhoitopalvelut on vapautettu arvonlisäverosta, eläinlääkärin laskuun lisätään 24% vero. Myös Kela-korvaus eli julkinen tuki puuttuu kokonaan eläinten hoidosta. Porvoossa yksityisellä eläinlääkäriasemalla toimiva Kiitta Wahlroos hoitaa etupäässä eläinten hampaita. Ja oikea alaleuka, tuo iso hammas on L1. Tällä kertaa hammastarkastukseen on tullut 8-vuotias sekarotuinen Justus. Paljonko maksaa tämmöinen hammaskiven poisto koiralle? No se kokonaisuudessaan se toimenpide, joka siis sisältää sen anestesian, hammaskiven poiston, asianmukaisilla välineillä, instrumenteilla, hampaiden kiiltuksen ja meillä aina hammastarkastuksen. Se maksaa meillä noin 250 euroa. Miten sä ratkaiset sellaisen tilanteen, jos asiakas sanoo, että hänellä ei ole varaa maksaa? Tietysti se riippuu ihan hirveästi, että millaisesta tilanteesta tai tapauksesta on kysymys. Että jos se ei ole mikään akuuttia hoitoa vaativa tai henkeä uhkaava tila, niin sittenhän voidaan ihan hyvin tehdä niin, että odotetaan, että asiakas saa sen maksuvalmiuden järjestettyä. Ja happi kiinni ja nyt se hengittelee vielä pelkkää happea. Jos on henkeä uhkaava tila ja asiakkaalle yhtään rahaa, niin silloin eläinlääkärillä on periaatteessa velvollisuus tehdä jotakin. Mutta se voi sitten olla eläimen kannalta esimerkiksi eutanasia. Kyllähän niin rahalla on merkitystä siinä, että nyt miten ja mitä hoidetaan. Justuksen hammaskiven poiston ja poistettujen hampaiden yhteishinnaksi tuli 700 euroa. Eläinlääkäreiden eettiset periaatteet eroavat ihmislääkäreiden toimintaperiaatteista muun muassa siksi, että Suomen lainsäädännön mukaan eläin on esine. Eläinlääkäriliiton puheenjohtaja Kirsi Sarjo. Meillähän eläin on lainsäädännössä esine sen takia, että sitä voidaan ostaa ja myydä ja omistaa. Ja silloin kun ottaa eläimen, niin silloin tietysti ottaa sen vastuun, että vastaa sen eläimen hyvinvoinnista. Mutta käytännössä siis eläin rinnastuu jääkiekkomailaan tai maljakkoon? No käytännössä tai autoon. Vain harva yksityinen eläinlääkäriasema hyväksyy muun kuin käteismaksua. Asiasta kannattaa kuitenkin aina neuvotella. Eläinlääkäriketjut kirjoittavat asiakkaille laskun, mutta toisaalta ne ovat usein yksityisiä eläinlääkäreitä kalliimpia. Käteiskauppa on niin ylipäätänsä kaupanteossa aika yleinen tapa ja eläinlääkäriasemat noudattaa sitä samaa. Että kun tavara ostetaan tai huolletaan, niin siinä sitten saman tien maksetaan. Mutta mikä neuvoksi, jos eläinlääkärilasku ylittää maksukyvyn? Niin, no sitten jos täytyy tietysti luopua jostain, ja sitten jos voi luopua vaikka autosta, niin luopuu sitä autosta mieluummin, jos haluaa sen lemminkin pitää. Kissojen eläinlääkärikulut ovat kauttaaltaan koiria alemmat. Esimerkiksi narttukissan sterilaatio maksaa kalleimmillaan 180 euroa, kun vastaava toimenpide narttukoiralle voi maksaa yli 600 euroa. Mikä tekee kissan operoinnista edullisemman? No kyllä niin kuin noin suuressa mitassa, niin se johtuu siitä, että usein kissat on vähän niin kuin sillä lailla helpompia hoitaa, että ne on anatomialtaan niin kuin helpompia
Ja koirassa on enemmän häiritseviä tekijöitä siellä sisuksissa. Miten siellä on? No, niillä on usein niin kuin syvempi se rintakehä ja esimerkiksi joku sterilointi, joku on ihan perusleikkaus, niin kissalta se käy aika kätevästi semmoista pienestä reiästä ja kun siellä ei sitä rasvaakaan ole niin paljon. Kiitta Wahlroos näkee asian toisin. Periaatteessa kissan hoitaminen aiheuttaa ihan samat kustannukset meille kuin sen koirankin hoitaminen, mutta tietyissä toimenpiteissä on kyllä tämmöinen historiallinen tausta, joka on ikään kuin asettanut hinnan tietylle tasolle, vaikkapa kastrointi kissalla. Jos sä vertaisit ihmisten hoitoon, niin mitä voisit sanoa? Lemmikkiä hoidetaan ihan varmasti paremmin siinä mielessä, että lemmikit pääsee nopeammin hoitoon. Hoitoketju on lemmikkien kohdalla niin hirveän paljon parempi. Se on niin kuin tehokkaampi ja inhimillisempi kuin ihmisten hoidossa. Jos sairastuu, niin kannattaa olla koira. Monessa tilanteessa melkeinpä näin on. Kyllä. Aluehallintovirasto on ryhtynyt seuraamaan, ilmoittavatko eläinlääkäriasemat nettisivuillaan yleisimpien hoitojen hintoja, jotta asiakkaat voisivat valita omalle kukkarolleen sopivimman hoitopaikan. Lemmikin sairastuessa hoitovastuu on aina sen omistajalla. Eläinlääkärillä ei ole velvollisuutta hoitaa eläimiä ilmaiseksi tai edes luotolla. Ja jos rahaa eläinlääkärilaskuun ei ole, niin lemmikin eutanasia on yksi vaihtoehto. Mieskatsoja ihmettelee TV-mainoksissa vilisevää termiä kliinisesti tutkittu, jota käytetään esimerkiksi suuhygienia- ja kosmetiikkatuotteiden markkinoinnissa. Sanakirjan mukaan kyse on lääkärin potilaalle tekemästä tutkimuksesta. Mitä tarkoittaa tuotteille tehty kliininen tutkimus? Kliinisesti tutkittu voidaan sanoa silloin, kun on tehty tuotteelle semmoinen oikeilla ihmisillä testi, jossa lääkärin tai muun tieteellisesti pätevän henkilön valvonnassa on sitten seurattu se tutkimus alusta loppuun ja dokumentoitu tietyllä tavalla ja oikeat ihmiset on sitä käyttänyt ja sitten katsottu, minkälaisia tuloksia on tullut. Saunalahden asiakas on pistänyt merkille, että lähes kaikki puhelinliittymän muutokset ohjataan tekemään Oma Saunalahti -verkkopalvelussa. Palvelussa voi muun muassa ostaa tai irtisanoa lisäpalveluja. Netissä voi myös helposti päivittää vanhaa tai ostaa uuden liittymän. Liittymän irtisanominen ei kuitenkaan onnistu. Miksi Saunalahden liittymää ei voi irtisanoa netin itsepalvelussa? Puhelinliittymien osalta useasti tilanne on se, että kun asiakas haluaa irtisanoa palvelun, niin tarkoituksena on säilyttää kuitenkin se tuttu numero, mutta vaan siirtää se toiselle operaattorille. Ja sitten tämä numeron siirto-operaatio ei toimi, jos se liittymäsopimus on irtisanottu. Eli tästä syystä on ihan hyvä kartoittaa se asiakkaan kokonaistilanne ennen irtisanomista, kun sitten mahdollistaa se vain napin painalluksella. Me olemme sen tunnistaneet, että tämä olisi toivottu ominaisuus myös itsepalvelussa, kunhan nämä asiat voidaan varmistaa, että epäselvyyksiä ja väärinymmärryksiä ei tule. Ja me ollaan suunniteltu, että Oma Elisassa semmoinen tulee olemaan mahdollista tulevaisuudessa. Nainen osti Rainbow-pakastemarjapussin, jonka marjat olivat ulkomaisia. Hän varmisti vielä S-kuluttajaneuvonnasta, pitääkö marjat kuumentaa ennen käyttöä. Naiselle vastattiin, että kuumennus on tarpeen vain, mikäli marjoja tarjotaan riskiryhmille. Pitääkö ulkomaiset pakastemarjat kuumentaa vain, jos niitä tarjotaan riskiryhmille? Eviran suositus ulkomaisten pakastemarjojen kuumentamisesta ennen niiden syömistä koskee kaikenlaisia ihmisiä, eli myös muita kuin riskiryhmiin kuuluvia. Esimerkiksi norovirus, joka on ollut aiheuttajana joissain pakastemarja-epidemioissa, se voi sairastuttaa ihan terveen aikuisenkin ihmisen. Sähköautojen yleistymistä hidastaa niiden kovan hinnan lisäksi toimintasäde. Täyssähköautoja markkinoidaan kaupunkiajoon, mutta nyt katsotaan kuinka hyvin niillä pääsee kaupungista toiseen. Nissan lupaa, että tällainen täyssähköauto, niin tämän kantama on 120 kilsaa, mutta lämpimällä kelillä. Nyt on noin 3-4 astetta. Auton ajotietokone kertoo, että tällä akulla päästä 79 kilometriä.
Lähdettiin juuri Vantaan Aviapoliksesta ja akun pitäisi olla 100% tai melkein täynnä. Ja testataan, kuinka pitkälle tämä akku kestää. Nimittäin nyt ajetaan akku tyhjäksi. Ladattavia autoja on rekisteröity Suomessa vain noin 1000. Näistä puolet on ladattavia hybridejä ja puolet täyssähköautoja. Useimmiten sähköautot ladataan kotona tai töissä. Julkisia latauspisteitä on Helsingissä peräti 35. Ne muuttuivat tässä kuussa maksullisiksi. Hinta ei ole ihan halpa. Esimerkiksi Nissan Leafin täyteen lataaminen voi viedä 6 tuntia ja tämä maksaa peräti 15 €. Tampereella julkisia latauspisteitä on kymmenkunta. Turun ympäristössä on latauspisteiden tihentymä. Helsingin suuntaan on 3 latauspistettä. Kaupunkien väliset asemat ovat yleensä ABC-asemilla ja ne on rakentanut Fortum. Myös ABC-asemilla lataus on muuttumassa maksulliseksi. Hinta olikin sama kuin Helsingissä. Puoli tuntia pikalatausta maksaa 6 €. Latausasemia on Helsingin ja Tampereen välillä Hyvinkäällä ja Hämeenlinnassa. Nyt just ohitettiin Hyvinkään latauspiste. Nyt alkaa näyttää siltä, että ei päästä Hämeenlinnan latausasemalle asti. Ruvetaan ottaa ilmastointia pois päältä ja pakko pitää kyllä tuulilasin pyyhkijät päällä. Nyt on 35 kilsaa Hämeenlinnaan. Meillä on akun kesto 14 kilometriä. Joudutaan tilaamaan kohta hinauspalvelu. Mä oikeasti arvioin, että me päästäisiin 30-40 kilsaa pidemmälle, eli Hämeenlinnan pohjoispuolelle. Huhhuh. Nyt tapahtuu jotain moottorissa. Tonne näyttöön ilmestyi tommonen kilpikonnan kuva. Motor power is limited. Ajetaan ajonopeus hidastu, laitetaan hätävilku päälle. Ollaan päästy 83 kilometriä lähtöpisteestä. Ja nyt näyttää siltä, että kaasupolinta kun painaa, niin mitään ei tapahdu. Pääseekö sä hakemaan meitä täältä? Nyt on sähköauto lavalla ja viedään sen lataukseen Hämeenlinnan huoltoasemalle. Tänään kun tänne ajettiin, niin ei päästy ihan edes Hämeenlinnaan asti. En minäkään päässyt. Mä tulin itsekin täyssähköautolla ja kävin Hyvinkäällä aamulla ottamassa lisävirtaa. Millainen este tämä on sähköautojen yleistymiselle? Että siis matka Helsingistä Tampereelle tarkoittaa 2 pysähdystä ja vähintään puolen tunnin odottelua. No, nykyään sanotaan sitä, että se on semmoinen noin 10-15 minuuttia tämmöisiä niin kuin pikaisia niin kuin lisäyksiä energiaa, että ne on aika tehokkaita, että alkuun pikalatauksessa tulee eniten virtaa. Sähköautojen toimintasäde on tällä hetkellä sellainen, että tämä se käytännössä on, mutta sähköautoja pääasiassa käytetään myös kaupunkialueilla ja nämä pidemmät siirtymiset on niin kuin harvemmin. Nyt on ladattu 40 minuuttia ja lähdetään takaisin Helsinkiin. Paluumatkalla pitää kuitenkin pysähtyä vielä kerran lataamassa Hyvinkäällä. Käytätkö deodoranttia ja jos käytät, niin minkä takia? Käytän, koska urheilen paljon ja en halua haista pahalta. Ihan mitä tuoksu hyvällä. Avaatko purkkeja kaupassa ja haistelet? Kyllä. Usein sen Rexona siitä nappaa, missä ei ole mitään liikaa hajuja. Tiedätkö mitä eroa on antiperspirantilla ja deodorantilla? Toinen antaa kaivaa tuoksua ja toinen estää sitä hikeä, mutta en ole varmaan oikein kumpi. Kyllä mä oon sen joskus kuullut, mutta en mä nyt muista. Eikö antiperspirantti vähän niin kuin vähennä sitä hikoilua, mutta deodorantti vähentää sitä hajua? Kumpaa itse käytät? Deodoranttia käytän. Minkä takia? Se jotenkin tuntuu, että siinä ei olisi jotain vaarallisia aineita.
Deodoranttihyllyt tursuavat antiperspirantteja. Antiperspiranteissa on alumiiniyhdisteitä, jotka tukkivat hikirauhasia. Niinpä ne vähentävät hikoilua. Useimmissa deodoranteissa taas ei ole alumiinisuoloja. Silloin ne vähentävät vain hajuja. Yhä useampi deodorantin valmistaja korostaa alumiinittomuutta. Alumiiniyhdisteiden haitoista kosmetiikassa ei ole toistaiseksi näyttöä, mutta tutkimukset jatkuvat. Nyt 3 kovaa testaa. Onko alumiinittomista deodoranteista mihinkään? Testiin otettiin 4 deodoranttia hintahaitarin halvimmasta päästä. Kaikki ovat mallia Roll-On. Herbina Fresh valmistetaan Suomessa, vaikka se ei pakkauksessa lue. Testin ainoa alkoholia sisältävä dödö. Erisan on saanut allergiamerkin. Testin ainoa hajustamaton deodorantti. Ako on apteekin alumiinittomista halvin. Lavera on luonnonkosmetiikkamerkki, jonka kaikki deodorantit ovat alumiinittomia. Testissä on hajustettu malli. Testaajina on 3 todella kovaa liikkujaa Vantaan voimisteluseuran kilpa-aerobik-ryhmästä. Nuoret naiset treenaavat jopa 10 kertaa viikossa. Maija aloitti joukkuevoimistelun jo pikkutyttönä. Hän vaihtoi lajia sähäkämpään kilpa-aerobikkiin parisen vuotta sitten. Ei ollut enää joukkueet oikein, mikä olisi halunnut sinne huipulle. Mä halusin vielä ihan kunnolla kilpailla. Niin. Urheilulukiota käyvät Milla ja Reeta kilpailivat ennen taitouinnissa. He vaihtoivat lajia myös pari vuotta sitten. Mun sisko kisasi kilpa-aerobikissa maajoukkueessa, niin sitten sitä kautta innostuin kanssa. Ja sitten mä pyysin Millan mukaan treeneihin, niin me aloitettiin sitten yhdessä. Millalla on tänä keväänä muutakin jännitettävää kuin kilpa-aerobikin SM-kisat. Mulla huomenna siis on psykologian noi YÖ-kirjoitukset, niin koko aika yritän lukea matkalla ja silleen. 3 kovaa käyttää tavallisesti antiperspirantteja. Me testattiin joka dödöä 1 viikko ja mä välillä vähän vähemmän, jos en tykännyt. Aloitetaan ruodinta Laverasta. Tässä tulee mieleen joku paha yrtti tai joku. Niin siis joo, joku yrtti. Tässä on jotain kalendula ja aloe vera. Mutta ei aloe vera tuoksuttu. Ei niin. Tosi pistävä ja ei kauhean miellyttävä. Ei. Kun sitä on kainalossa, niin sit se ei enää haise niin paljon. Ihan okei. Kyllä mä sitä taisin ehkä pari kertaa lisätä päivän aikana, tai siis parina päivänä lisätä. Sitten ei viittinyt kauheasti lisätä, kun tää tuoksui sellaiselle jännälle, niin vähän mietti, että milloin lisää ja missä on. Ei se haisi metrin päähän. Sitten hajustamaton Erisan. Tää on tämmöstä löysää. En mä huomaa. Mun mielestä on hyvä, että on alkoholiton, koska mä yleensä esimerkiksi kasvohoidossa niin pyrin käyttämään alkoholittomia. Vaikka se on hajustamaton, niin siinä on sellainen rasvamainen tuoksu. Niin, semmonen Erisan rasvalle. Mieleen pesuaine. Tuoksuttomuudella oli myös etunsa. Ja ei peittänyt jos laittoi vaikka jotain hajuvettä niin sitten ei se sekoittunut siihen toiseen tuoksuun. Noista 4 niin ehkä paras pito mun mielestä. Silleen arkikäytössä meni tosi hyvin, että sit kovimmat semmoiset hikitreenit, niin olisi kaivannut vähän enemmän sellaista pitävyyttä. Tätä mä käytin ihan koko viikon. 3. testidödö on apteekin Ako. Tässä on tämmönen mietotuoksu. Se tulee aika normaali. Tässä ainakin lukee, että tää pitäisi 24 tuntia. Että kyllä tää mun mielestä aika hyvin pitää. Niin. En mä ainakaan lisännyt. Tää vois luulla, että on antiperspirantti. Niin. Vaikka ei oo. Pitää
aika hyvin. Jep. Apo pysyi iholla vähän turhankin sitkeästi. Suihkuskin huomasi, että se on silleen, että se pitää silleen kunnolla. Niin. Myynnissä on yhä isompi valikoima niin sanottuja kristallikivideodorantteja. Valmistajat väittävät, että näiden alumiini ei imeydy elimistöön, mutta täysin alumiinittomia nämä eivät ole, toisin kuin moni luulee. Viimeisen testituotteen Herbinan pakkaus lupasi lumpeen ja ruusun tuoksua. Joku alkoholi. Joo, tosi makea sellainen joku siiderimäinen, makea siideri. Käytitkö Maija tuota koko testiviikon? En. Lopetin kesken. Jos siinä on alkoholia, niin se kirveli ainakin mulla, kun mä olin seivannut kainalot. Treeneissä kun hikoilee tosi paljon, niin sitten sieltä ei pitänyt, niin oli pakko lisätä. Testin kaikista deodoranteista löytyi yksi hyvä puoli. Mä en huomannut, että mikään noista tuotteista olisi jättänyt valkoisia jälkiä. Se on tosi ärsyttävää, jos jostain jää. Testin voiton vei miedontuoksuiden Ako. Se erosi vähiten testaajien yleensä käyttämistä antiperspiranteista. Hajustamaton Erisan jäi niukasti kakkoseksi. Lavera tuoksui liikaa, Herbinan imelyys ällötti ja alkoholi kutitti. Meneekö nykyinen antiperspirantti vaihtoon tämän jälkeen? No, kyllä mä ajattelin, että ehkä voisi vaihtaa johonkin noista. No ei varmaan. Kyllä mä varmaan loppuun käytän ne pari. Sitä Akoa mä voisin käyttää, että siitä mä tykkäsin. Nyt testaajina oli kovakuntoisia naisia. Hikoilun määrä riippuu kuitenkin monesta asiasta, muun muassa kunnosta ja sukupuolesta. Omiin kainaloihin sopivan tuotteen löytää vain kokeilemalla. Nähdään viikon päästä. Ne 5 vuotta, mitä mä hain, niin mä koko ajan yritin tsempata itteeni ja mietin, että miltä se tuntuisi, sit kun se on siinä, se hyväksytty. Säätiedotus merenkulkijoille. Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Selkämeri. Sinä päivänä luoja teki sin. Hän ei muuta tehnytkään. Heräs aikaisin, otti kynän käteen. Rupes siinä piirtämään. Päivä kului, mut hetkenkään lepoon. Piirtäjä ei kaivannut, aivan niin kuin olis hurmoksessa ollut. Mestari valmisti sut. Joka lauantai Areenaan tärähtää uusi elokuva. Areenaleffat sinulle.
Perilliset. Uudet jaksot alkavat keskiviikkona 9 Yle Femmalla. Hyvää iltaa uutisista. Päivän suurin uutinen on Ranskan lentoonnettomuuden yllättävä paljastus. Turma näyttää olleen tahallinen. Ääninauhoitusten perusteella perämies lukitsi itsensä ohjaamoon ja ohjasi koneen päin vuorta. Saudi-Arabia on tehnyt ilmaiskuja Jemenin kapinallisia vastaan. Vierailemme Washingtonissa, missä investointitapahtumaa kokosi toista tuhatta yrittäjää ja sijoittajaa eri puolilta maailmaa. Suomalaisten verkkokauppaan käyttämistä rahoista yli puolet jää kotimaahan. Suomalais-DJ Daruden 15 vuoden takainen Sandstorm-hitti on noussut jälleen suosioon. Ranskan Alpeilla toissapäivänä tapahtunut lentoturma oli ilmeisesti tahallinen. Ranskan syyttäjän viranomaiset kertovat, että ohjaamon ääninauhoitusten mukaan lentokoneen perämies otti koneen hallintaansa, kun kapteeni oli poistunut ohjaamosta. Perämies lukittautui ohjaamoon ja ohjasi koneen päin vuorta. Kaikki koneessa olleet 150 ihmistä kuolivat. Kuolonuhrien etsintä jatkuu yhä vaikeassa vuoristomaastossa. Ja meillä on nyt yhteys Pariisiin toimittajamme Anna-Stiina Heikkilään. Anna-Stiina, mitä lentokoneen tuhoon johtaneista tutkimuksista tiedetään? Tämän turmakoneen mustan laatikon ääninauhoilta selviää tosiaan, että noin 10 minuuttia ennen koneen törmäämistä vuoreen sen kapteeni oli poistunut ohjaamosta ilmeisesti mennäkseen käymään vessassa. Sen jälkeen perämies ei kuitenkaan enää päästä häntä takaisin ohjaamoon, vaan ohjaa koneen laskuun. Nauhalta kuuluu, kuinka kapteeni yrittää väkisin päästä ohjaamoon. Toisaalta perämies ei enää puhu viimeisen 10 minuuttiin mitään, mutta nauhalta kuuluu hänen tasainen, rauhallinen hengityksensä vuoren seinämän lähestyessä, eli perämies on ollut tajuissaan. Ja turman tutkijat ovatkin vakuuttuneita siitä, että perämies ohjasi tahallaan koneen päin vuoren seinää. Kuunnellaankin nyt, miten Marseillen syyttäjä kommentoi tapahtumia aiemmin tänään. C'est alors qu'il est seul aux commandes de cet avion Airbus A320 que le copilote manipule les boutons du Flight Monitoring System pour actionner la descente de l'appareil. L'action sur ce sélectionneur d'altitude ne peut être que volontaire. L'action sur ce sélectionneur d'altitude ne peut être que volontaire. Mitä tässä vaiheessa tiedetään perämiehen mahdollisista motiiveista tekoonsa? Teon motiiveista ei vielä tiedetä, sillä perämies ei tuossa ääninauhalla mitenkään selitä